Ilona ja Tuomas. Ilona ja Tuomas. Anna sulle aplodit. Tuomas täällä tehdään. Ja Ilona, hei, nyt näytetään siellä, että meillä on tämmöiset paperirenkaat tehty tästä näin. Ja Ilona aloittaa sen leikkaamisen näin. Tuossa kehää, eikö niin? Sik. Ei, sä voit leikata. Meillä on 3 tällaista leikkaa. Rengasta ja Ilona aloittaa, mutta se ihan rauhallisesti, ettei se mene sitä ohilta, edestään käden taitoa vaativaa leikkaustyötä. Tässä muuten huomaatte, miten kuumat nämä lankut on. Tuolta tulee 300 ja 8 niskaa ja 500 sivusta ja tuolta tonninen, niin tässä tunnisikko on niin kuin saunassa asuu. Ilonalla menee hyvin tämä saksihomma. Itse asiassa Tuomas voisi tässä vaiheessa jo aloittaa sen saman homman. Täällä leikkaa tää omaa, niin mä vaan sitten jännityksellä sitten nähdään, mitä tästä tapahtuu. Vaikka on 3 rengasta, paperirengasta leikataan halki. Eikä varmaankaan ole hirvittävän suuri ihme se, että Ilona on ihan kohta leikattu. Niin kuinka sitä kävikään? No tietenkin tuli 2 rengasta, ei se olekin hyvin pieni ihme, koska tämä oli ihan odotettavissa, eikö niin? Mutta Tuomas leikkaa tuolla ja minä alan leikkaa samaten täältä. Tästä kun Ilona laittaa vähän taikapulveria tuonne Tuomaksen saksiin. Vähän taikapulveria sieltä. Mitä joo? Taikapulveria sinne. Tuomas leikkaa ja minä leikkaan täällä kanssa halki. Elikkä Ilonalla tuli 2 rengasta. No tietenkin tuossakin tulee 2 rengasta. Eiks niin? Se on ihan selvä asia. Mä leikkaan täällä kanssa. Hyvää matkaa menee. Tuomas vähän vielä taikapulveria. Mitä nyt viimeiset vuodet on tulossa taikapulveria. Mitä siitä tuli? Siitä tulikin 1 iso rengas, eikä 2 pientä. Taikapulveria! Se oli taikapulveria. Kuka laittaisi tähän taikapulveria nyt vähän päälle ilman, onko sulla yhtään vapaata kättä? Taikapulveria, sakkien päälle, taikapulveria. Oho, se oli sitä. Vau, tällainen hyvä keskustelu. Sitten tämä ja kiitos ja ohjelma ja seuraavaksi.